Anna kengät! Anna mulle kenkäs! Oi maamme suu! Russian style! Oi mitä! Jäbä! Ne en taita haluta enää kai. Jäbä vittu legit puukotti mua suoraan mun selkärankaa vittu. Mitä vittu tää tekee? Se on jota sitä autoa. Täälkö paskataan tätä autoa? Joo. Joo. Vähän paskataan. Parkernu mun paikalle. Mitä? Aapa, mun pitää hajottaa nämä takalla pitäis. Meidän pitää mennä vaatekauppaan. Ei mennä sitä tulla. Joo. Tää te tuutte. Ei tulla. Sit pääsit vaatekauppaan, koska mun tarkee isä kodiarvoita ja kaikkee. Käytäis kaikki tekee kaikki mun hommaa tekee. Sit mennään heisti tekee sulle huuhun. Tavallaan mitä New York, jos sä haluat joku vaan. Oi, mitä vittu tää. Hamismekaanikot töissä. Kato, Olen datan, niin voin todistaa. How can I help you? Tehänpä uusia reikkoja. Tää tarvii ihan selvästi kiputtaa. Tää tulee niin paljon savua, että tää tarvii selvästi kuulee tuuletusaukon tähän näin. Oi mitä selkä suolio! Mä jälä ne perkele! My heart changed my state of mind. Love so hard to find. Jos vaan kävelee joku muija. Onks se puukko kädessä? Se oli munkeri. Hei, tästä on tämmönen futuristinen auto. Ai vittu! Super Magged! Kuka soitti munkerin mun perään vittu? Evin. Soittakaa se heli nyt teille, vaikka sinne ja tuu tähän. Se pölli mun 8900, vittu saatana. Vittu, jos sä oikeesti katoo tuot mapit, vittu tollanen oikeesti mä tapaan sut. Voi vittu! Vittu, mä en 8900, vittu mulkvisti. Kannattaa ottaa pankkia sitä rahaa tiivä. Kenellä on niin vitusti käteistä, että pölytään 8000. Mä ei ehtinyt, saatana. Sillä ei saanut palkan muuta, kun se on töissä. Evin, vittu, mä vaan juoksen täällä nyt vittu karkuun. Ei vittu, tää on joku pelaaja, se on ihan hullu. Ei saa, ei! Älä nyt helvet! Ei! Pittu, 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 pittu.